Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraporttipodcastiin torstaina 19. päivä syyskuuta 2019. 19.19.19. Jännittävä päivä. Minä olen Tuomas Peltomäki. Kanssani täällä Helsingin Sanomien 94 monikäyttö, mutta lähinnä podcast-studiossa Sanomatalossa Helsingissä on politiikan toimittaja. Kymmeniä, ellei peräti satoja hallituksen budjetteja hiirenkorville lukenut Marko Junkkari. Hei Marko. Moi Tuomas. Ja minusta kauimmaisena oikealla on Tampereen ylioppilaslehti Aviisin edelleen limpossa elelevänä päätoimittajana itsekin budjetteja laatinut sunnuntaitoimituksen toimittaja Tuija Siltamäki. Hei Tuija. Hellurei. Mä oon kyllä jo irtisanoutunut. Ootko sä irtisanoutunut? Sillä tavalla oon enää. Sä edelleen limpossa. Painostat Tampereen ylioppilaskuntaa tekemään päätöksiä Aviisin suhteen. Totta kai. Mä oon tunnettu nettiahdistelija. Jotkin. Onneksi me ollaan viivan samalla puolella. Katsotaan kohtaamaan nyt sun rajua. Tämän viikon podcastissa aiheena Stalinin karvainen kintas, jota heiluttelemalla pääministeri Antti Rinne näkyy selvästi yrittävän pyyhkiä markkinatalouden viimeisenkin rippeen Suomen hallituksen budjettilogiikasta. Ja vähän häkellyttävästi maailman raharikkaiden pääänen kannattaja Financial Times yhtyi kuoroon ja vaati kapitalismia keksimään itsensä uudelleen. Puhumme siitäkin. Ja vielä puhumme kahdesta merkittävästä naisten itsemääräämisoikeuden ja myös muiden ihmisten itsemääräämisoikeuden rajoja määrittävästä tapauksesta. Eli suostumus 2018 kansalaisaloitteen käsittelyn alkamisesta eduskunnassa ja toisaalta korkeimman oikeuden merkittävästä tuomiosta, jossa se linjasi, että vahvakaan humalatila ei välttämättä automaattisesti tarkoita sitä, että henkilö olisi sellaisessa tilassa, ettei pysty antamaan tätä suostumustaan yhdynnälle. Ja lopuksi vielä, kuten aina, pitkiä epämukavia hiljaisuuksia. Mä en ole kirjoittanut tätä spiikkiä, mä en vieläkään osaa tätä. Lopuksi, kuten aina, hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Pitkiä epämukavia hiljaisuuksia luvassa myös podcastin aikana. Juuri näin. Okei, hallitus ilmoitti tällä viikolla noin 1 miljardin euron alijäämäisestä budjetista, jossa lisää rahaa pantiin muun muassa. Olihan se enemmän alijäämänä. Oliko? 2 miljardia. Sun jutussa luki 1,1. Niin, mutta ne oli ne pysyviä menoja lisätään. Niin. Okei, mä en osaa lukea talousasioita enkä juttuja. Sen takia mä vihaan niitä. Mut lukusanat yhdestä 10 saa se oli pari miljoonaa. Pari miljoonaa. Sitten uusia pysyviä menolisäyksiä 1,1 miljardia. Kokeillaanpa tämä juonto uudelleen. Okei, hallitus ilmoitti tällä viikolla noin 1 miljardin euron alijäämäisestä budjetista, jossa lisää rahaa pantiin muiden muassa koulutukseen, perusturvaan, eläkkeisiin, kehitysapuun, turvallisuuteen, terveydenhuoltoon, väyliin, maatalouteen, aluepolitiikkaan, luonnonsuojeluun, Särkänniemen possujunaan, vasenkätisille Roopeankan rahasäiliöön ja Suomen huonoimmaksi elokuvaksi useasti valitun Ponte Rosan uudelleen filmat. Jee. Osa näistä oli itse keksimiä. Marko ja Tuija, jos pelataan tämmöistä salamakierrosta, niin mikä on tämän budjetin se niin kuin pääanti? Kumpi vaan voi aloittaa? Aloita sä. En mä osaa vastata tuohon kysymykseen. No, siellä on monenlaisia asioita. No siis, tämä oli ensimmäinen Antti Rinteen hallituksen ensimmäinen budjetti hallitusohjelman jälkeen ja hallituksen aloittamisen jälkeen, niin sinänsä odotukset oli, että ei siellä kauheasti mitään yllätyksiä tule, koska tästä ei kumminkaan ole kuin mitä 5 kuukautta kuin 4 kuukautta, kun tehtiin hallitusohjelma. Eikä niitä tullutkaan. Tämä on varmasti testamentti lähinnä sille, että miten huonosti mä seurasin vaaleja ja hallituksen muodostamista. Mua tämä yllätti ihan täysin siinä, että miten nopeeta Suomi meni semmoiseen Venezuela-tyyppiseen kommunismiin. Mun mielestä tämä lupaa jotenkin huonoa tälle, että mihin suuntaan tämä keskustelu. Okei, no jos mä saan vähän niin kuin vakavammin itseni ilmasta, niin siis okei, että mä en osannut odottaa, että hallitus lähtee niin kuin näin ensinnäkin alijäämästä politiikkaa tekeen ja että se niin kuin elvyttävä vaikutus, mitä hallitus hakee, on näin kova. No musta noista ei niin kuin kumpikaan oikein pidä paikkaansa. Aina sama tarina. No kiinnostavaa tässä oli se, että siis siellä hallitusneuvotteluissa sovittiin, että näitä pysyviä hallitus määritteli itselleen raamit, että uusia pysyviä menolisäyksiä tehdään 1,1
kolmella vai neljällä miljardilla. Ja kiinnostavaahan tässä oli se, että ne itse asiassa päätti ne kaikki nyt. Tässä on kumminkin 4 vuotta edessä, jos ei hallitus kaadu. Ja tavallaan saattoi olettaa, että näitä menolisäyksiä tulisi vähän niin kuin porrastetusti, mutta ne pani kaikki nyt. Päätti kaikki nyt yhdellä. Mitä se tarkoittaa edes? No, se on. Kaikki käynnistetään nyt, kaikki rahat maksetaan nyt. Miten se menee? No siis niitähän on monenlaisia, mutta siis eihän ne tule kaikki nyt heti voimaan. Että siitä tästä alkaa prosessi, että tulee lakeja eduskuntaan ja ne tulee voimaan ensi vuoden alussa, ehkä jotain ensi vuoden puolivälissä, ensi vuoden lopussa, niin tulee pitkin matkaa, mutta kaikki päätettiin nyt. Että niitä ei tiputella silleen sitten tässä pitkin seuraavaa 4 vuotta. Yritetäänkö tällä taata se, että ne kaikki saataisiin todennäköisemmin tapahtumaan kuin se, että jos niitä sitten tiputeltaisiin vähän matkan varrella. Marko. Niin, ja toinen mikä tästä tuli jo ainakin tuolla Twitterissä riemuittiin, kun politiikkaan on tullut tämmöinen uusi tämmöinen niin kuin Pandoran lipas, joka tässä kannataan tämmöisessä kakkoskoriksi. Joo. Mitä? Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Kakkoskori. Mitä? En mä ymmärrä, mitä se tarkoittaa. No hallitus päätti siellä hallitusneuvotteluissa, että tulee näitä pysyviä menolisäyksiä, tämä 1, oliko 3 vai 4 miljardia. Ja sen lisäksi tämmöisiä kertaluontoisia niin kuin tulevaisuusinvestointeja, niin kuin hallitus ilmaisee. Ja ne rahoitetaan sitten myymällä valtion omaisuutta ja vähän muutakin. Ja se kakkoskorissa on nämä tulevaisuusinvestoinnit, nämä kertainvestoinnit. Ja nyt koska tässä tiistaina julkaistiin vaan tiedote ja tämä varsinainen budjettiesitys tulee julki 7. lokakuuta ja nyt ne ei oikeastaan suostunut kertomaan, että mitä kaikkea se kakkoskorissa on tehty. Että mitä kaikkea, onko sieltä otettu rahaa näihin itse asiassa näihin pysyviin investointeihin ja mitä muuta. Että oikeastaan tämä budjetin sisältö selviää vasta 1,5 viikon päästä. Okei. Mä ajattelin, että mä menen tämän lähetyksen läpi kiroilematta, mutta niin kuin, ja ehkä mä pystynkin siihen. Tämä on just se syy, miksi... aina possu. Kukaan ei sanoo. Ymmärrä näistä possun talouspolitiikkalinjauksista mitään, koska toikin vilisi kaikkia semmoisia sanoja, jotka on ihan eri tasolla kuin se, että valtio tekee rahoille jotain. Eli voiko sä sanoa tuon äskeisen uudelleen silleen, että sä et käytä sivistyssanoja? Valtiolla on rahaa noin 55 miljardia ja nyt se on päättänyt, että näistä 55 miljardista, mikä sillä vuosittain on, niin se tekee mitä? Niin, no siis... Miten sitä nyt? Siis on valtion, oliko se budjetin loppusumma oli tasolla 57 miljardia ja sitten on niin kuin tehdään päätöksiä, että tulee pysyviä uusia menoja tai leikataan, alennetaan veroja, mitkä on niin kuin pysyviä ratkaisuja, jotka on periaatteessa tästä ikuisuuteen tai siihen asti, kunnes seuraava hallitus. Mikä on pysyvä meno? No se, mikä tulee joka vuosi. Se, että jos lisätään nyt rahaa eläkeläisille. Niin eläkkeiden korotus on pysyvä. Se tulee niin kuin koko, joka vuosi sama siihen asti, kunnes päätetään jotain muuta. Hyvä. Ja sitten on kertaluontoisia investointeja, mihin hallitus meinaa myydä nyt valtion omistamia osakkeita. Ja, ostaa hävittäjiä. No itse asiassa niitä hävittäjät tulee vielä jostain mystisestä paikasta sieltä budjetin ohi. Joo, mutta sen lisäksi on nyt nämä kertaluontoiset investoinnit, joita on markkinoitu sillä, että ne on siis tämmöisiä... Kertaluontoinen tulevaisuusinvestointi teoriassa olisi tämmöinen joku rautatie tai tie tai yliopistojen pääomittama, joku millä on niin kuin pitkäaikaisia vaikutuksia. Tunnin juna Tampereelle. Valtiolla on, tulee hatusta 15 miljardia, 20 miljardia osakeomistuksia ja siellä on valtio voi myydä Nesteen osakkeita ja saada siitä 500 miljoonaa ja sitten käyttää sen 500 miljoonaa vaikka siihen tunnin junaan. Ja idea on se, että se sitten hyödyttää suomalaista yhteiskuntaa tulevaisuudessa. Mutta kuten jo siellä hallitusneuvotteluissa, nyt ei tiedetä mitä siellä kakkoskorissa, eli siellä näissä tulevaisuusinvestoinneista ollaan tekemässä, kun ei suostunut oikein kertomaan. Se oli kauhean epämääräistä siinä infossa, mutta se... epäily tai mitä hallitusohjelmassa jo tavallaan indikoitiin, niin osa näistä pitkäaikaisiksi tarkoitetuista tulevaisuusinvestoinneista, niin niitä rahoja käytetäänkin, niillä perustetaan nyt niin kuin kertaluontoinen investointi, sillä perustetaan myös uusia tämmöisiä edustustoja ja lähetystöjä vissiin 5 eri maahan. Mutta eihän se nyt ole, jos avaat edustuston, niin se on jatkuva kulu kertaluontoinen. Niin, eikä se idea, että se suljetaan vuonna 24. Niin. Ehkä ne ajattelee, että se pommitetaan pois. Eli mulla on just semmoinen tietkäisen fiiliksi, että just melkein tajutti. Eli siis onko se epäilys nyt se, että valtio väittää
semmoisia, mitkä oikeasti tulee maksaa joka vuosi, niin ne väittää, että nämä on tämmöisiä one-shot wonders. Niin, että siinä on käytetty sieltä kakkoskorista näitä tavallaan pitkäaikaisiksi investoinnin. Se, että pannaan niin kuin valtion tase töihin, niin kuin Sipilä aikoinaan sanoi, että käytetään näitä osakkeista saatuja rahoja niin kuin investointeihin, jolla saadaan sitten tulevaisuudessa jotain hyvää suomalaisille, vaikka nyt niitä ratoja. Niin, niin nyt epäilys on se, tai tavallaan jonkin sortin tietokin, että näitä rahoja käytetään myös näihin juokseviin kuluihin. Okei, no se, mutta se ei kuulosta järkevältä. Sehän on ihan tyhmää. Niin, koska sitten ne rahat loppuu ja sitten niitä ei enää ole. Niin, eikä, että jos niitä rahoja käytetään siihen, että palkataan ammattikouluihin lisää opettajia, niin lopettaako ne opettajat sitten vuoden 24 työssä? No, mutta tähän kuulostaa aivan kamalalta. Mm. Niin. No, mutta onko se niin? No, kun nyt ei edelläkään tiedä kaikkia yksityiskohtia. Näin tämmöinen tieto tuli hallitusneuvotteluista, mutta nyt ei tiedetä, mitä tämä budjettiesitys pitää tarkkaan ottaa sisällään. Stay tuned. Eli onko sillä tavalla, että nyt Antti Rinne, tuo vanha sosialisti, niin se nyt vaan lupaa hyvää kaikille, vaikka sillä ei ole niin kuin pysyvää järjestelyä sille, että miten tämä hyvä rahoitetaan. Se on ainakin tässä opposition käsitys. Tämä kaikki kuulostaa Juho Romakkaniemen tekstiltä. No siis mä kirjoitin eilen siitä, että tämä budjettiriihe meni tosi nopeasti. Se meni päivässä, vaikka sille oli varattu 2 päivää aikaa. Ja yksinkertainen selityshän on tähän, että kun ei siellä ei niin kuin riidelty mistään. Perinteisesti budjettiriihessä sitten väännetään niukoista resursseista, vähistä rahoista tapellaan ja mietitään, että pannaanko se nyt korkeakouluille vai vammaisille ja näin edespäin. Mutta nyt se meni päivässä, mikä johtuu siitä yksinkertaisesta syystä, että ei ole mitään riitaa. Että kaikki sai mitä halusi. Okei. Okay. Ja sen takia kaikkien 5 hallituspuolueen puheenjohtajat oli niin onnellisia, kun kaikki sai kaikki tavoitteensa läpi. Niin. Mennäänkö hieman eteenpäin? Joo, mä kysyn tästä, että vaikka äsken nyt ryttäsit mut, mutta kun Elina Lepomäki laskeutui alas politiikkaradioon huokumaan semmoisia kovia arvoja, niin hän väitti, että tässä hallitus tekee myötäsyklistä politiikkaa. Eli silloin, kun rahaa on ja taloustilanne on ihan jees, niin silloin hallitus nyt holvaa rahaa, vaikka joku fakir jossain taloustieteiden kirjastopinossa on sanonut, että näin ei saa tehdä, vaan pitäisi tehdä vastasyklistä politiikkaa. Eli silloin, kun on hyvät ajat, niin pitäisi säästää, ja silloin, kun on huonot ajat, niin pitäisi törsätä, niin mä oon perkeleesti possut. No siis hallitushan itse kehuu tekevänsä vastasyklistä, mikä on nimenomaan se tavallaan elvyttävä idea. Mutta siis onhan se suhdanne koko ajan hyytyy ja talouskasvu hidastuu. Ja jos nyt tehdään päätöksiä, mitkä tulee voimaan vuoden päästä, niin ehkä tämä saattaa hyvinkin olla vastasyklistä. Onko olemassa sillä tavalla, että tämä kaikki muuttuu 2 vuoden päästä, kun se talous on syöksynyt johonkin ihmeenmaan? No periaatteessa siinä vaiheessa pitäisi sitten käyttää vielä enemmän rahaa. No mitenkäs semmoinen ihme tehdään? Otetaan laina. Mua ärsyttää aivan hulluna, että nyt kaikki puhuu jostain taantumasta. Eihän me päästy edellisestäkään pois. Mä oon niinku ootellut koko elämäni, että koska tää loppuu tää paska. Possu. Ja nyt se alkaa vaan uudelleen. Meillä oli just äsken, oli finanssikriisi ja Kreikan kriisi ja mä oon tässä venailu, että koska uskaltais lentää Majorkalle. Eihän nykyään saa lentää enää. Ai niin, sekin vielä. Mutta kuitenkin, voiko olla ihan tosissaan niin, että me ollaan johonkin taantumaan menossa nyt? Ja mistä ainahan sinne ollaan ennen pitkään menossa. No siis nämä, mitä nyt on toisteltu koko ajan. Näyttäähän tämä tosi pahalta, että on tulossa Brexit ja on kauppasota ja Saksan talous hyytyy ja Suomi on avoin vientiin pohjaava talous, niin sitten kun muualla hyytyy, niin täälläkin hyytyy. Mä haluaisin puhua tästä budjetin sisällöstä. No niin, mä oon samaa mieltä. Aina mennä tuja. Mun mielestä tässä siis yksi, mihin kiinnitin huomiota, kun noita uutisia luin, niin oli väylähankkeet, mitä on täällä vähän sivuttukin. Olin hyvin, hyvin iloinen siitä, että jos parannetaan jotain tuollaista Helsingin ja Tampereen välistä junayhteyttä, paitsi henkilökohtaisista syistä, myös ihan yleisistä syistä, että se on Suomen junaliikenteen kaikista merkittävin reitti ja sillä on käytännössä kaikista eniten väliä. Että ihan kiva, että jotkut kun turkulaiset tai itäsuomalaiset haikailee jonkun nopeamman raideyhteyden perään, mutta niin kuin kansallisesti katsottuna se on aika yhdentekevää. Mm, ja sen reitin varrella on Tampere, joka on Suomen paras kaupunki. No sekin vielä, mutta kolmannes suomalaisista asuu siis... Ja myös Hyvinkää, joka on Suomen toiseksi paras kaupunki.
Tässä ei mitenkään puolueettomasti niin, olla liikkeellä. Mutta nythän sitä rahaa pantiin vasta sen tunnin Tampereen junan, pikajunan, mikä se on, superpikajunan suunnittelu. Se valmistuu. Se on askel. Valmistuu, kun tuijaa eläkkeelle. Suunnittelua valmistelevan komitean perustamiseen. Mutta askel on oikeaan suuntaan. Ja nyt. Mun mielestä pakkohan sitä on kehittää, kun se meinaa se kapasiteetti tulla vastaan jo nyt. Ilman muuta. Kaikki rahat Tampereen väylällä, sanon minä. 57 miljardia siihen, niin rupeaa tapahtumaan. Mitä muuta sä siellä näet, Tuija, kuin tämän yhden radan pätkän? No, se kyllä vei aika merkittävän osa mun huomiosta, mutta jotenkin innoissani seurasin myös keskustelua siitä, että kun joidenkin tällaisten polttoaineiden ja röökiaskien ja limsojen hinnat nousee, niin siitä syntyy aina mielenkiintoista keskustelua, että kuka tässä kärsii kaikista eniten, että onko se hyvätulonen vai keskitulonen, joka kärsii kaikista eniten siitä, että menot lisääntyy 4 euroa kuukaudessa. Niin. Mutta suosittelen kokeilemaan näitä siis Helsingin Sanomain mainioita laskureita. Mun henkilökohtaiset kulut näillä mittareilla kasvoi 4,80 euroa kuussa. Hallitus riistää mua siis toisin sanoen. Se kuulostaa pahalta. Kyllä. Mihin sä, Marko, kiinnitit huomiota siellä budjettiriihen sisällössä? No siis, mistä mä eilen kirjoitinkin, että siis nyt kun hallitus lisää menoja ja hallitusohjelmassa sanotaan, ja etenkin Kepu on vannonut, että valtion talous on tarkoitus tasapainottaa, ja nämä menolisäykset olisi tarkoitus osin, aika isoltakin osin rahoittaa sillä, että työllisyysaste nousee 75. Ja nyt piti tulla näitä keinoja, joilla se nousee, ja eihän niitä oikein tullut. Mutta tuleeko ne sitten myöhemmin? Auttaako ne enää myöhemmin? No. Tuleeko ne tiskin alta jostain neloskorista? Ne tulee neloskorista ehkä, mutta kaikki lykättiin. Siis kehysriihessä, joka aina keväällä, siellä on tarkoitus puida, ja vuoden päästä budjettiriihessä pitäisi olla sit lista valmiina, jolla saadaan 60 000 uutta työpaikkaa. Näkisi vaan. Se olisi kyllä hauskaa. Ja sitten siellä oli toinen hauska oli tämä ikuisuusoperaatio, missä leikataan näitä yritystukia, joita kaikki inhoaa. Niitä on 3 miljardia tai 5 miljardia tai paljon niitä onkaan vähän laskentavasta riippuen. Ja nyt ne sai sitten tämmöinen pieni työryhmä istui ja ne päätti poistaa sen, mikä diesel se oli, se, mikä se termi oli. Onko se parafiininen? Parafiininen diesel. Eli puhtaammin palava diesel. Niin, ja nyt ne niin kuin tämä ilmastomyönteinen hallitus, joka on ohjelmassaan luvannut pysäyttää ilmastonmuutoksen, ja nyt ne poisti tuen tältä niin kuin vähempipäästöiseltä dieseliltä. Herranjumala, mulla meni tämä ihan ohi. Joo, jotenkin hieman erikoinen meininki. Ja tässä ehkä se yksi, tämä oli sen hallitusohjelma, josta, niin kuin, josta kaikki oli iloisia, kaikki vaan riemuitsi. Tästä on niin kuin tämä oppositiollekin vähän hankalaa, kun ne kitisee siitä, että tässä holvataan rahaa sinne tänne ja työllisyyskeinoja ei ole, mutta samaan aikaan niin vaikea on nyt vastustaa, että koulutukseen pannaan lisää rahaa ja ympäristön suojeluun ja ties minne. Mutta kyllähän niin kuin se ryhmä, joka tästä nyt eniten oli nyreissään, oli kuljetusyrittäjät ja sitten siinä mielessä teollisuus, koska ne tarvitsee kuljetuksia. Se tähti tämä, mikä parafiininen diesel. Mikä joo, se? Parafiininen. Joo, ja muutenkin bensaveroja korotetaan ja tästä tulee nyt kuljetuksille kyllä aika paljon lisää kustannuksia. Tough luck, pussycat. Mulla on nyt semmoinen, kun mä en oleta, että kukaan tässä studiossa suorilta semmoista niin kuin Jumalan kaltaista näkemystä Tuijalta usein tulee. Valtioiden budjettien niin kuin kokonaisuuksiin omaa. Mutta voi kysyä ihan mitä vaan. Mua siltikin vähän niin kuin yllätti se, että jos Sipilän hallituskausi oli semmoista niin kuin leikkaamista ja semmoista niin kuin niukkuuden aikaa. Älä unohda fasismia. ja fasismia. Niin mua jotenkin yllätti silti se, että hallitus, niin kuin ihan vaan uusi hallitus pystyy tekemään näin ison täyskäännöksen siinä, että mitä taloudessa tehdään. Siis silleen, että eihän tuossa ole niin kuin enää puhettakaan mistään, että nyt okei, että hillitään, ollaan varovaisia ja sitten niin kuin vähän säästetään tuolta ja tehdään tällainen juttu ja näin. Vaan se niin kuin ainakin näyttää siltä pintapuolisesti tarkasteltuna, että se on niin kuin täyssuunnanmuutos ja nyt vaan niin kuin kaikkialle rahaa ja perutaan kaikki ilkeä, inhottavaa, ikävää ja kaikkialle vaan menee sitä rahaa. Tietenkin nämä kaikki on niin kuin, siis ne on varmasti enemmän viestinnällisiä ratkaisuja kuin taloudellisia ratkaisuja.
mutta onko näin, onko se täyskäännös verrattuna, tai onko siinä olemassa käännöstä verrattuna siis aiempaan hallitukseen, joka oli Sipilän kurinpitohallitus? No on. On. Miten on mahdollista tehdä näin niin kuin kova käännös? Toiset on oikeistolaisia, toiset on vasemmistolaisia. Niin, eli sillä ei ole mitään tekemistä niin kuin talouden minkään realiteettien kanssa, vaan se on niin kuin pelkkä valinta. Talous on mielipidekysymys tavallaan. Niin se varmaan on. Niin on, siis mikä se oli se katsoja, joka sanoi, että älkää nyt haukkuko budjettia? Nyt just ei ole tässä. Niin no siis. Viisas katsoja. Se viisas katsoja, joka kehotti, että älkää haukkuko budjettia. No siis näinhän tämä on vasemmistovetoinen hallitus ja tämähän etukäteen ilmoitti, että nyt loppuu porvareiden kuripolitiikka ja tämmöinen austeritun aika. Ja kyllähän ne nyt niin kuin olisivat voinut holvata paljon enemmänkin halutessaan. Mutta tästä puuttuu se niin kuin tavallaan se. Mutta tämä oli näin, hän sanoi tekemänsä ja nyt tavallaan muuttuu, että nyt edellinen hallitus leikkasi ja tämä investoi. Ei, eikö nyt kokeillaan niin kuin välillä tämmöistä. Eikö vasemmistolaisen hallituksen pitäisi sitten kuitenkin vähän niin kuin kurittaa taloudellisesti, mutta sitten niitä rikkaita ja niin kuin mekastaa siitä, että niin, okei. Niin mielestäni sitä kaikista veroparatiiseista ja sellaisesta olisi kyllä voinut meuhkata vähän enemmän. Niin. Se olisi jotenkin sopinut. No nehän piti tämän solidaarisuusvero, mikä on näille sinne ylimpään tulodesiiliin, niin se pysyy voimassa ja kyllähän nämä tuloveroalennukset, ne kohdistuivat sitten pienituloisiin, että kyllä tässä niin kuin suhteellisesti kuritettiin keskiluokkaa ja herroja. Niin, mutta ehkä sitä ei uskalleta sanoa ääneen. Eli se niin kuin oikea kysymys tässä on, että onko meillä tarpeeksi vasemmistolainen hallitus? Mä odotin, koska tämä Tuomaksen kommunismin paasaus alkaa. No niin, mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin, mutta samassa aihepiirissä. Talouslehti ja hienoja lakerikenkiä käyttävien ihmisten äänitorvi The Financial Times. Onko se yhdysvaltalainen laatulehti? Se on brittiläinen laatulehti. Häkellytti tällä viikolla, kun se aivan puskista vetosi sen puolesta, että kapitalistisen järjestelmän täytyisi rakentaa uudelleen sillä tavalla, että yritysmaailma on hallinnut Milton Friedmanin ajatus osakkeen omistajien ylimmästä asemasta maapallon eliöstöhierarkiassa kumottaisiin, tai ainakin osakkeen omistajien tavoittelemien voittojen rinnalle pitäisi nostaa myös muita päämääriä yrityksille, kuten firmojen työntekijöiden toimeentulo, ympäristö, väkivaltainen vallankumous ja tuotantovälineiden sosialisoiminen. Loppu oli oma keksi. Oli, itse keksin. Hauska. Jotenkin lennokkaalla päällä tänään. Joo. Niin, tässä on taustalla semmoinen, että okei, tai miten se ilmaisti, mikä ei voi pitää paikkansa, että on tämmöinen amerikkalainen helvetin kokoinen business lobby. Possun kokoinen. Possun kokoinen business lobby, jonka nimi itse asiassa mulla ei just tässä ole. Se on mulla, onko se mikä American Round Table of Something? Jotain business leaders. US Business Round Table. Joo, niin he oli ilmoittanut, tai oli tehnyt tämmöisen julkilausuman, jossa olivat päätyneet tämmöiseen ajatukseen, että ainakaan heidän edustamansa yhtiöt, niin että he voisivat ruveta tekemään jotain muuta kuin pelkkää rahaa osakkeenomistajille, että pitää olla myös muita päämääriä. Ja sitten siitä parin päivän päästä Financial Timesilla oli kuin maagisesti yhtäkkiä tämmöiset hillittämät spektaakkelit ja mainoskampanjat ja etusivun uutiset siitä, että kapitalismin täytyy uudistua ja että tämä on Financial Timesin uusi linja. Ja jotenkin herättäisin kysymyksen, että mistä hitosta nämä nyt yhtäkkiä keksi tämmöisen kampanjan, nämä raharikkaat finanssitaaperot? Niin, mä oon kirjoittanut tänne omiin muistiinpanoihinkin, koska mulla ei ole tästä aiheesta juuri mitään sanottavaa, niin mä oon kirjoittanut tänne muistiinpanon. Mutta miksi tämä tulee ja sitten kursiivilla juuri nyt? Erittäin hyvä kysymys. Joo, no siis voisitko Marko vastata? No, itse asiassa tätä äsken, musta oli jotenkin todella kiehtovaa. Kyllä. No, siis, tämä on ihan mahtipontinen. Myös mäkin pystyn vastaamaan tähän. Junkkari on ainoa ihminen, joka täällä on. No niin. Ensinnäkin tässä on siistiä se, että siis tähän on tämmöinen Financial Timesin, tähän on heidän tämmöinen niin kuin markkinointikampanja. Joka on tehnyt edes, tämä on tehnyt mainostoimista joku Brooklyn Brothers tai joku tällainen. Tai ne oli keksinyt. Joo, tai mitä olisi keksinyt, mutta tämä on tämmöinen sisältövetoinen mainoskampanja. Samalla niin kuin Hesarilla on, että hankin parempaa luettavaa tai jotain muuta. Hankin parempaa kuunneltavaa. OS.fi kautta hanki parempaa kuunneltavaa. Eli tämä ei varmasti ole syntynyt sitä US Business Roundtablein tiimoilta, koska tämmöisiä mainoskampanjoitahan kehitellään kuukausikaupalla. Eli tämä on pidempiaikainen projekti ja sitten eihän tämä ideahan ei ole niin kuin missään nimessä uusi. Ei, tässä ei, niin finanssikriisin jälkeen, siis tämä Martin Wolf, joka kirjoitti siihen tähän
tähän samaiseen Financial Timesin numeroon tämän pitkän esseen siitä kapitalismin kriisistä, niin hän on puhunut tästä samasta asiasta jo vuosikausia. Kyllä. Ja tämä ei ole niin kuin, tämä ei ole niin kuin FTL:n uusi teema, eikä tämä ole niin kuin maailman näiden edes näiden yritysjohtajien keskustelussa uusi. Osa on puhunut kapitalismin kriisistä 1800-luvulta. Kyllä. Niin, että siis on, aiemmin on puhuttu social responsibility code ja kaikkea tällaista, mikä niin kuin sinne yritysmaailmaan on, on myös niin kuin juridisesti pakotettu, että niillä on jotain vastuuta muustakin kuin rahan takomisesta. Mutta silti minua yllättää se, että miksi näin korkealta tahoilta, että jos Jenkkien suurin businesslobby tämmöistä rupeaa ajamaan. Sitten tämä, maailman merkittävin talouslehti tämmöistä lähtee ajamaan. Se ei ole business lobby, se on joku kerho. Mutta siis se, no syythän on, tämä keskustelu alkoi niin kuin finanssikriisistä ja sitten siitä, kun Jenkeissähän keskiluokan ja dunnareiden palkat on ollut stagnaatiossa, eli pysynyt paikallaan niin kuin 30 vuotta kohta. Ja onhan tämä yritysjohtaja tienaa nykyään 400 jotain kertaa enemmän kuin duunarit Yhdysvalloissa. Se on aivan pöyristyttävää. Tuloerojen kasvu, samaan aikaan keskiluokan palkat ei nouse, koulutuksen hinta nousee 10% joka vuosi tai paljon joka tapauksessa. Ja sitten samaan aikaan rikkaat rikastuu niin kuin todella paljon ja keskiluokka jumittaa siellä paikallaan. Ja kyllähän siellä ihmisiä ottaa päähän. Ja tämähän on niin kuin vastaus. Tähän on niin kuin yritysjohtajien on pakko reagoida siihen, kun tulee Boris Johnsonia ja tulee Trumpia ja kansalaiset on kadulla. Ja Jenkeissä on tehty kyselyitä, niin siellä melkein puolet alle 25-vuotiaista pitää sosialismia houkuttelevana vaihtoehtona. Ja sosialismi toki varmaan hieman ne erilaisena versioon. Ehkä se on tämmöinen sosiaalidemokratia. Niin, tämä demokraattis sosialismista, mutta kumminkin se nuori polvi. Siis on Bernie ja Alexandra Ocasio-Cortez. Sitä jengiä. Nuori polvi, kuten Bernie Sanders. Ja sitten kai se huoli on siitä, että jos ei jotain tehdä, niin kohta joku muu tekee niiden puolesta. Niin, että se on niin kuin, mä en tiedä, onko, ei ne ehkä pelkää vallankumousta, mutta ne pelkää sitä, että tämmöiset populistijohtajat niin oikeasti pystyy tekemään bisneksessä kannalta pahoja asioita. Mä kuuntelin Financial Timesin podcastin, jossa tätä aihetta myös niin kuin runksutettiin ja käytiin läpi ja kerrottiin ja siellä oli haastateltu näitä bisnesjohtajia ja sitten oli niin kuin uitettu relevantteja klippejä uutisesta ja muista. Niin kyllä siellä mainittiin, että joo, että kyllä yritysjohtajat näkee, että niin kuin jossain tuolla horisontissa on talikot ja soihdut jo palamassa. Ja sen lisäksi siellä soitettiin esimerkiksi Bernie Sandersin puheesta jotain pätkiä, missä hän sanoi, hitto kun muistaisin sen tarkkaan, mutta sanoi jotain, että niin kuin, et jos yritykset ei tätä toimintaa lopeta, niin sitten me lopetetaan se heidän puolestaan. Ja sitten mä pääsen, nyt mä oon valmistautunut tähän. Oota, mutta ennen kuin sä lähet, niin saanko mä sanoa väliin? Aino sua estellä. Okay, mun mielestä tuossa on mielenkiintoinen se, että sä sanoit, että se on niinku nämä uudet sosialistit, nämä niinku kauniit ja hipit ja niinku hip. Sosialistit. Kauniit ja hipit, kuten Bernie Sanders. No, mutta hän on kaunis sisäisesti. Niin nämä olisi siinä se niin kuin voima, joka ajaa yrityksiä siihen, että okei, he itse rupeaa ottaa niin kuin initiatiivia omiin käsiinsä, mutta ilman muuta, kyllä se nyt on Trump, joka on vaan määrännyt, että ne pysyy siellä ne kaivokset ja ne pysyy auki ja sillä selvä. Että kyllähän se on myös siltä populistipuolelta, josta tulee niin kuin vapaaseen markkinatalouteen tulee painetta. Joo. Eikö? Mä en ymmärtänyt kysymystä, mutta siis mä odotin, että tulisi kysymys. Ei se ole pelkästään ne sosialistit, vaan se on myös nämä populistit. Ja minä, jos mä olisin niin kuin firmajohtaja, niin mä pelkäisin ilman muuta niitä populisteja paljon enemmän, siis oikeasti populisteja, koska ne edustaa sitä niin kuin myöskin vapaan markkinatalouden vastaista niin kuin talousajattelua. Ja niillä on valtaa aivan huikeasti enemmän kuin sosialisteilla. Joo, no sitten mä luin siis, se oli musta tosi kiinnostava tämän Financial Timesin Martin Wolfin se essee. Ja sitten niin kuin, ehkä se yksi perusasia on se, että niin kuin, siis tavallaan kapitalismi ja markkinataloushan ei ole synonyymejä. Että kapitalismi tarkoittaa, kapitalismissa yritykset, siinä puhutaan suurista yrityksistä, siinä puhutaan, jotka pyrkivät monopoliin. Ne pyrkivät niin kuin rajoittamaan kaikkiin mahdollisiin tavoin kilpailua. Ja sitten taas markkinatalous lähtee siitä, että on tämmöinen tasainen pelikenttä kaikilla ja kilpailu on hyvästä ja pitää niin kuin estää näiden monopolien syntyminen. Ja nämähän on kaksi ihan eri asiaa. Ja nämä tavallaan kilpailun vähyys ja niin kuin, se Martin Wolfin perusargumentti oli se, että niin kuin tavallaan kapitalismi on lähtenyt väärään suuntaan. Nyt työn tuottavuus tavallaan laskee, koska kilpailu ei toimi ja tavallaan
tästä syntyy niin kuin myös taloudelle haittaa, että kyse ei ole markkinataloudesta, vaan kapitalismista. Markkinat hoitaa. Ja sitten tässä siinä Wolfin kirjoituksessa hän puhuu, niin kuin, että isoin ongelma on tämmöinen, käytetty termiä, tämmöinen rentier kapitalismi, mm-hmm. joka tarkoittaa siis, se on niin kuin, että se on se nyt niin kuin ongelma. Eli maailma on muuttunut siihen, että joskus silloin, siitä puhui jo Karl Marx aikoinaan, mutta Karl Marxin aikana se ajatus oli se, että jos on kapitalisti, joka tekee sieltä työläisen selkänahasta fyrkkaa, niin se saa se tehtaanomistaja saa ne rahat, mutta se sijoittaa ne rahat siihen tehtaaseen, se laajentaa tehdasta tai lisää tuotantoa ja se käyttää ne sen tuotannon lisäämiseen. Mutta sitten tämä maailma on nyt sieltä Karl Marxin ajoista muuttunut ja nyt se finanssimarkkinoiden valtava kasvu Jenkeissä, niin kuin tuleeko neljännes niiden BKT:stä tulee finanssisektorilta, mikä on kasvanut niin kuin kolminkertaisiksi 30 vuodessa. Niin Briteissä vastaavanlainen tilanne. On, ja se on niin kuin, se ongelma on se, että rentier kapitalistit on siis semmoisia, jotka pelkästään hyötyy pääomatuloista. Ne ei tee mitään tuottavaa, ne pelkästään hyötyy tämmöisistä jollain tavalla rajatuista omaisuuseristä. Ne saa joko asunnoista vuokraa, ne saa osinkoja yrityksistä, ne saa ne niin kuin hyötyy satamista ja käyttömaksuja. Kyllä, ja ne hyötyy ja myös siitä, että tämmöiset erilaiset niin kuin patentit ja tämmöiset niin kuin suojaa näitä markkinoita ja sitten nämä omistajat. Ne ei esimerkiksi keksi mitään. Ne ei niin kuin innovoi, että hei, tässä on uusi mitään, laite ja se hyödyttää koko yhteiskuntaa. Eikä päivääkään tehnyt rehellistä työtä. Ja sitten, tämän tavallaan näiden pääomien määrä kasvaa koko ajan ja se kasautuu nimenomaan tälle finanssisektorin liepeillä toimiville tahoille. Ja sitten tähän, tätä innostui äsken googlaamaan ja tästä löytyy tämmöinen aivan loistava esimerkki, koska tai ilahdutti vaan, koska tiedän, että Tuija on suuri Monopoly-pelin ystävä. Kukaan ei ikinä suostu pelaamaan mukaan Monopolyä. Ei. Tässä oli niin kuin aivan mahtava esimerkki. Tänne oli kirjoittanut, mutta mä lunttaan täältä, tämä oli joku Sandra jotain. Bullock. Ei. Tämä oli tämmöinen kuin Sandra Miller, ja tämä on ilmestynyt Medium-lehdessä pari vuotta sitten. Mutta hän käytti tässä loistavaa Monopoly-pelistä lähtevää esimerkkiä, jolla hän halusi kuvata, että mitä tämä niin kuin rentier kapitalismi niin kuin tarkoittaa. Eli tämä on niin kuin Monopoly-peli, ja sitä perhe pelaa sitä Monopolya siellä leppoisissa tunnelmissa. Ja ei sit voi pelata leppoisissa tunnelmissa. Ja sitten jossain vaiheessa joku perheenjäsenistä sitten saa sen Mannerheimitien ja erottajan ja rakentaa ne hotellit sinne. Ja sitten sehän johtaa vääjäämättä siihen, koska se maksaa jotain 2 000 €. Kaksi tonnia maksaa rakentaa hotelli. Kyllä, jonka jälkeen aina kun joku tulee sinne erottajalle, niin se pitää maksaa paljon. Paljon. No varmaan eikä 2 000 €. No tosi paljon kumminkin. En nyt lähde yksilöimään summia. Ja sitten se perheen mukava iltapäivä menee sitten niin, että sitten kun joku saa ne hotellit ja sitten muut käy siellä ja sitten rahat loppuu ja sitten ne lähtee pelistä pois ja peli loppuu siihen. Mutta tässä nykyisessä rentier-kapitalismissa se peli ei lopukaan siihen, vaan sitten pelistä ei saa lähteä pois. Et siellä Tuijalla on ne hotellit siellä Mannerheimin tiellä erottajalla ja muu perhe kiertää sitä lautaa ja menee kerta toisensa jälkeen sinne hotelleihin ja sitten ne jää velkaa tälle. Ensin ne maksaa kaikki rahansa ja sitten saa sen 200 €, kun ne ohittaa sen lähtöruudun. Mutta ne ei saa ikinä lähteä pois siitä pelistä, niin pitää vaan kiertää sitä lautaa ympäri ja ympäri. Ja tämä kuulostaa helvetiltä. Uudestaan ja uudestaan. Ja tuollaista on Monopolin pelaaminen mun kanssa. Ja ilmeisesti myös elämä. Sitten tämä peli on, sitä pelin idea on myös se, että tämä periytyy. Et siinä vaiheessa, kun Tuija kyllästyy siihen, että se ei enää jaksa niin kuin höykyttää näitä pelitovereita, niin se pystyy testamenttaan, se pystyy luovuttamaan se vaikka äidilleen. Se voi pyytää äitinsä siihen tai lapsensa siihen tai jonkun sukulaisensa jatkamaan sitä peliä. Muuten saa lähteä ikinä pois. Okei, tämä kuulostaa vaan hirveältä. Ja mä toivon, mun mielestä olisi ihanaa, jos joku uutisraportin kuulija tai katsoja kiinnittäisi huomiota ja kirjoittaisi vaikka jonkun esseen siitä, että onko ongelmallista, että täällä studiossa naistoimittajalle selitetään tämä taloudellinen hankaluus niin kuin lapselle lautapelin kautta. Tämä on Tuija nyt Tuija, väärä siinä. Mä selitin sen Tuomakselle, mä käytin sua vaan esimerkkiä. Sä sanoit ennen kuin me tultiin tänne, että sä et tiedä tästä asiasta mitään. Ja Marko
hyvänä, hienona, äärimmäisen tasa-arvoisena ihmisenä on lukenut Mediumista monopolipeli allegorian kertoakseen sulle, mistä on kyse, juuri niin kuin itse haluaisit. Niinpä. Just tuon takia te feministit ette tule kenenkään kanssa juttuun. No niin, ja sitten vielä kun ne muut pelaajat kaikki kiertää. Kaikki meni hienosti mun järjestämän ansaan. Ja sitten kun ne muut pelaajat kiertää sitä peliä ja maksaa koko loppuikänsä sitä vuokraa Tuijalle. Niin kyllähän niitä rupeaa jossain vaiheessa vituttaa. Totta kai. Sitten vaan yksinkertaisesti tappaa Tuija. Ne joko rupeaa riitelemaan tai sitten äänestää Trumpia. Niin, tai tappaa Tuija. Siis sehän kuitenkin se päätepiste tällä kaikilla on. Kaikki tietää sen. Ja myös idea on siis se, että se Tuija ei niiltä muilta yhtämiä rahoja, niin ei se mihinkään käytä. Ne on siellä, en todellakaan. Ne on siellä sen Bahamalla. Niin, tai siinä sohvalla se edessä. Niin. Jep. Ja sitten mä laskeskelen niitä edestä. Niin. Toinen linja, joka siinä Financial Timesin niin kuin kampanjassa, niissä jutuissa, siinä niin kuin hyvin filosofisissa pohdinnoissa, mikä tässä niin kuin kapitalismin muutos ajatuksessa on takana, oli selkeästi niin kuin tämän nykyisen liberaalin maailmanjärjestyksen puolustaminen. Eli että jossain siellä on tehty sellainen analyysi, että tämä tilanne, missä rikkaat vaan rikastuu, missä niin kuin, normaali ihmisen elämä niin kuin hankaloituu suhteessa näihin rikkaisiin. Ei välttämättä, siis kehityshän kehittyy koko ajan, niin kuin iPhone on vuosi vuodelta parempia, mutta et suhteessa siihen, että mitä voisi olla, niin ihmisten elämä silleen kurjistuu verrattuna niihin rikkaisiin. Niin tämä on johtanut jo, ja sitten varmaan Financial Timesin analyysin mukaan tulee vielä enemmän johtamaan siihen, että ihmiset rupeaa vastustamaan tätä niin kuin vapauteen ja liberalismiin perustuvaa järjestelmää. Ja se, mä luulen, on se niin kuin perimmäinen huolenaihe sitten tässä kuitenkin. Minusta se on ihan hyvä huolenaihe, ja mä luonnollisesti sellaisena ekofasistina kannatan kaikkia kestävän kehityksen päämääriä edistävää toimintaa. Se juuri näin. Toi on ihan totta, mutta vielä siis musta siinä Martin Wolfin tekstissä, niin se pointti, siis hän puolusti siinä liberaalidemokratiaa ja näin edespäin, mutta kyllä se keskeinen huoli oli se, että tämä nykyinen järjestelmä, missä se monopolin erottajan omistaja pitää ne rahat niin kuin itsellään, eikä käytä niitä, kun ei rakenna lisää hotelleita, niin se johtaa siihen, että työn tuottavuus laskee, innovaatiot vähenee ja tavallaan tämä talous ei kehity niin hyvin kuin se voisi muuten kehittyä. Niin, se raha ei tee töitä. Ja sitten toinen asia, kyllähän tämä ilmastonmuutos ja kestävä kehitys, niin totta kai se on niin kuin, siis firmojen on niin jotenkin pakko huomioida se, että se jotenkin Milton Friedmanin kehittämään, että shareholder value -ajattelu, että yritys on vastuussa ainoastaan osakkeenomistajalle, niin se kuulostaa vähän pöljältä. En ole ikinä ymmärtänyt sitä. Se on semmoinen, minkä kaikki on allekirjoittanut, mutta mun mielestä kuulostaa ihan tyhmältä lailta. Mm. Tai siis se kuulostaa semmoinen talousteoreettiselta runkkaamiselta. Possulta tarkoitit varmaan. Niin, mutta siis eihän se niin kuin järjellä ajatellen voi ikinä olla niin. Eihän mikään yritys toimi, jos sen työntekijät on vihaisia. Eihän ne vaan toimi. Eihän siinä ole järjen häivää. Paitsi jos on niin paljon valtaa, että pystyy kyykyttämään niitä tosi paljon. Niin, pystyy pitämään niitä orjina. Niin. Mutta sen takia meillä on esimerkiksi sosialistien hallitukset, jotka on silleen, so, näin ei saa tehdä. No joo. No mutta mun mielestä tässä se mikä oli myös kiva tässä Financial Timesin niin julistuksessa oli se, että kun usein tämmöiset kapitalismi on pahaa ja ongelmallista, niin se sellaisilla julistuksilla ja keskustelun avauksilla on usein taipumusta muuttuu jotenkin semmoiseksi, että ne kuulostaa sellaiselta päivystävän abiturientin pätemiseltä. Että sitten oli jotenkin todella mukavaa, että tulee tämmöisestä niin kuin tällaiselta taholta ja tämmöisellä sävyllä ja kyllä. Jotenkin ja siis fiksu, mutta silti mukavan mahtipontinen avaus. Ja mainostoimisto osaa. Niinpä. Väliin täytyy puikata, että kyllähän niin kuin vapaassa markkinataloudessa toimiva kapitalismi on niin ylivoimainen systeemi verrattuna mihinkään muuhun. Mikään muu ei tullut edes lähellekään siinä, että miten paljon onnea, vaurautta, elinikää, hyvää elämää ja unelmia tälle maapallolle on synnytetty, niin mikään ei tule lähimainkaan. Uutisraportti julistautuu vapaan markkinatalouden kannattajaksi. Ehdottomasti. Kyllä. Mutta onhan siis se, musta siis, mitä mä nyt sanoisin, siis se ajatus siitä, että siis kyllä yritykset edelleenkin
pyrkii maksimoimaan omistajien voiton. Et eihän tämä muuta sitä mihinkään, mutta siis se ajatushan on se, että niinku, et jos se nyt on se yrityksen ainut tapa, että puhutaan niinku lyhytaikaisesta voitosta, niin eihän se, niinku, nehän menee nurin ne firmat kohta. Kyllähän se niinku ajatus siitä, että ne työntekijät olisi iloisia tai toimitaan kestävästi tai jotain muuta, niin eihän ne saa kohta sinne nuoria ensinnäkään töihin, jos se yrityksen maine on huono. Mm. Tässä se yritys sillä, että se ottaa niinku muitakin asioita huomioon kuin pelkästään sen monopolissa sen hotellin omistajan pankkitili, niin se on niin kuin se on taloudellisestikin järkevää. Se sisältyy siihen taloudelliseen itsekkyyteen, mikä niin kuin Milton Friedmanin ajatus on, että se sisältyy siihen, että he pitää myös muista asioista huolta, koska pitkässä juoksussa, jos eivät pidä, silloin he eivät pysty niin kuin enää takoon sitä voittoa. Mulla on viimeinen kysymys tästä aiheesta, ja se on se, että tämä kaikki on hyvin, niin kuin, siis okei, Twitterissä niin kuin orgasmit leviää niin kuin vasemmistopiireistä, Financial Times on viimein taipunut ja nyt niin kuin, tiedätkö, keskuskauppakamari vetää vessasta alas ja mitäs täällä ja näin. Mutta onko meillä olemassa semmoinen vaara, että itse asiassa mehän ei olla Amerikka ja me ei olla myöskään Britannia, jotka on hyvin, hyvin paljon enemmän niin kuin business oikealla kuin Suomi. Ja me ollaan tämmöinen puolisosialistinen maa, niin kuin Ruotsi, mikä on helvetin hyvä asia, kaksi parasta maata maailmassa. Ja näin. Mutta onko tässä semmoinen tavallaan vaara tai ajatus, että olisi ihan helvetin typerää lähteä kopioimaan näitä ajatuksia ja niin kuin internetin kautta copypastella ja laittaa ne Suomeen, koska eihän ne asiat, mistä Financial Times tai tämä American Business Lobby puhuu, niin eihän ne päde Suomeen. Ainakaan niin suoraan. Siis se Amerikka-meininki, ne tuloerot siellä, se on niin eri asia kuin mistä me puhutaan täällä. Että onko tällä koko keskustelulla mitään tekemistä Suomen kanssa? No mun mielestä ei. Ja ylipäätään niin kuin, siis Britannia on eri asia Euroopassa, mutta tämmöinen saksalaistyyppinen markkinatalous, missä niin kuin siellä istuu työntekijät yritysten hallituksissa ja sehän on niin kuin, että se on hyvin kaukana tästä anglosaksisesta maailmasta. Kyllähän siis se näkee, että vaikka tässä Financial Times niin kuin kauniisti julistaa sitä, että pitäisi jakaa sitä vaurautta tasaisemmin myös työntekijöille, mutta kyllähän niin Briteissä mistä Corbyn on ehdottanut, että suurten yritysten pitäisi jakaa osa omistuksestaan niin kuin suoraan työntekijöille. Eihän tämä ei varmasti käy FT:lle. Mm. Että jossain se raja menee. Niin sitten se myös semmoinen, että tällaiset mainostoimistojen luomat julistukset ja julistukset ylipäätään, tällaiset kampanjoinnit, niin kyllä niillä aina on myös sellainen taipumus, että sitten jos ne lässähtää sellainen mahtipontisesti tehty julistus, niin sitten se näyttää jokseenkin huvittavalta tai surulliselta vähän tilanteesta riippuen, mutta huvittaviin esimerkkeihin kuuluu mun mielestä esimerkiksi se, että Ilta-Sanomat on nyt tosi huolissaan ulkonäköpaineista ja niillä on joku kampanja niitä vastaan, mikä on kuitenkin tällaiselta Suomen johtavalta sivutissimedialta ihan kohtuullinen julistus. Okei, en tiennyt, että se on tällainen. Tiedän kyllä, mikä on sivutissi, olen niiden ystävä. Joo, niitä siis on huolestuttaa, että nuorilla on kauheasti ulkonäköpaineita ja esimerkiksi Sannilta on kysytty ajatuksia siitä, että miltä tuntuu, kun ulkonäköä jotenkin vahdataan niin paljon ja sitten ne, pari vuotta sitten ne oli hyviä Sannin painon vahtaamisjuttuja, joita luin itsekin ilolla. Mutta kuten tiedätte varsin hyvin, niin mediat ei ole monoliitteja, vaan siellä on montaa mielipidettä ja monta eri asiaa. Okei, hei, tähän väliin pieni mainospuhe. Tämänkin podcastin sponsoroivat nimittäin Helsingin Sanomien tilaajat. Hesari on merkittävin täysin riippumaton suomalainen media, jossa on joka ikisenä vuoden päivänä kovaa uutista, syvällistä taustoittavaa journalismia, ulkomaan uutiset, internetin ja somen viimeiset käänteet, uusimmat trendit, tekstiä, kuvaa ja ääntä ja kaiken tämän saat omaksesi alkaen vain 9,90 euroa kuussa. Ja mikä vielä parempaa teille, rakkaat podien kuuntelijat ja myös striimin katsojat, on varattu ihan oma täysin ilmainen kuukauden kokeilutilaus osoitteessa hs.fi kautta parempaa kuunneltavaa. Ja mä haluaisin tähän väliin painottaa sitä, että miten hyvältä minun itseni urakehityksen kannalta näyttää, jos näitä näytetilauksia otetaan laajoin määrin. Paljon niitä on otettu?
On niitä otettu ihan reippaasti. Mä viittin lukuja sanoa, mä en varmaan saa, mutta et siis kyllä ihmiset ovat niin kun, ottaneet tämän ihan riemulla vastaan, koska itse asiassa tarjous on aika hyvä. Tämä on parempi kuin se, mitä Hesarista saa joskus niin kun ilmaisia näytetilauksia. Sulla toimii kulkukortti ja näin, että ollaan tyytyväisiä. Ollaan tyytyväisiä. Eli menette osoitteeseen hs.fi kautta parempaa kuunneltavaa, täytätte tietonne ja saatte Helsingin Sanomien koko sisällön timanttijutut, podcastit ja ääniversiot kuukausiliitteen jutuista. Uutiset minuutti minuutilta, näköislehdet, HS-kirjaston viikon kirjan ja tekstihän on kaikkiin HS-lehtiin vuodesta 1904. Eli kaikki tämä vaan podcastien kuuntelijoille osoitteesta hs.fi kautta parempaa kuunneltavaa. Eli vielä kerran, näytetilaus ei sido mihinkään, kestää kuukauden ja loppuu itsestään siihen ja sen saat sinä, rakas ihminen, koska kuuntelet tätä podcastia, joten käy hakemassa se itsellesi osoitteesta hs.fi kautta parempaa kuunneltavaa. Hyvä, kiitos Tuija. Sitten vielä lyhyt ilmoitusasia, ei mikään ilmoitusasia, vaan niin kuin pyyntöasia. Me aloitellaan nyt tässä tätä podcast kautta uutta syksyllä. Ja sen myötä me haluttaisiin hirveästi lisää kuuntelijoita. Lisää kuuntelijoita podcast-maailmassa saa käytännössä vaan sillä tavalla, että podcast näkyy siellä iTunesin top-listoilla ja, tai Spotifyn top-listoilla tai sillä, että teidän kaverinnekin alkavat kuunnella tätä podcastia. Joten mä pyydän teiltä, että jos olette sitä mieltä, että haluaisitte suositella tätä podcastia teidän kaverille, niin olkaa kilttejä ja suositelkaa. Sanokaa, että kuuntelee kerran, tykkää varmasti ja jää koukkuun ja sitten ei osaa enää käyttää lemmikkiä ilman lenkillä. Tai vaihtoehtoisesti, jos teillä ei ole kavereita, niin sitten voisitteko tehdä sillä tavalla, jos haluatte, että esimerkiksi Applen siinä podcast-sovelluksessa, kun menette sinne uutisraporttipodcastiin, niin siellä on semmoinen anna tähtiä, niin sitten annatte siellä tähtiä sen verran kuin hyväksi näette, esimerkiksi vaikka 5. Ja kaikki tämä, ja sitten jos haluatte, niin jättäkää arvostelu tai kommentti sinne niihin podcast-sovelluksiin. Se ei sido, teidän oma nimi ei näy siellä, eikä tiedä, teidän äiti ei saa tietää, että kuuntelette ajankohtaispodcasteja tai muuta hävettävää. Mutta se auttaa suuresti sitä, että myös Tuomas muut ihmiset... Tuomas Peltomäen henkilökohtaista urakehitystä. Muun muassa sitä, mutta ennen kaikkea sitä, että myös muut ihmiset löytää tämän podcastin. Podcast on mediamuotona mahtava, mutta siinä on semmoinen valtava ongelma, joka on tiedostettu ympäri maapalloa, että podcastia on todella vaikea löytää. Ne on niin kuin tosi työn takana löytää hyvä podcast, vaikka niitä on olemassa tuhansia ja tuhansia. Mennään jo. Eikö Tuomaksen urakehitys on sama, mutta on vähän jumahtanut? Se on musta tosi pitkään ollut tuossa nyt samassa tehtävässä. Niin. Se on muuten ihan totta. Pitäisi ruveta miettimään, että jos menisin vaikka Sanna Ukkulan paikalle Yleen, niinpä, vetään semmoista semisti persua. ei mitään. Sanna on ihan mahtava ja rautainen ammattilainen. Onko hän sun mielestä tehnyt ansiokasta journalismia? Mä pidän hänen kolumneistaan suuresti. Ne on niin kuin, se ajattelu ja kirjoituskyky on kyllä aivan ensiluokkaista. Mennään eteenpäin. Hän on hyvin tämmöinen Tuija Siltamäki-tyylinen ihminen. Okei. Hän ei salennut vastaamaan. Eduskunta kävi keskiviikkona keskustelun kansalaisaloitteesta, jonka tavoitteena on, että sukupuoliyhteys ilman toisen osapuolen suostumusta määriteltäisiin raiskaukseksi. Kyse on siis tästä suostumus 2018 kansalaisaloitteesta, jonka takana on joukko tämmöisiä vihervasemmistolaisia lähinnä naiskansanedustajia mun mielestä. Mutta tämän suostumus 2018 kansalaisaloitteen pääpointit on sellaisenaan jo mukana hallitusohjelmassa. Eli näyttää hyvin vahvasti siltä, että riippumatta siitä, miten tämän kansalaisaloitteen käy, niin se joka tapauksessa jollain muotoa tulee laiksi. Suostumus kansalaisaloitteessa on kyse siitä, että kun tällä hetkellä raiskauslainsäädäntö määrittelee raiskauksen sillä tavalla, että siinä on käytetty joko uhkaa tai väkivaltaa tai uhrin tiedostamatonta tilannetta, tai siis niin kuin avutonta tilannetta hyväksi. Ja sen tiedostamaton jälkeen... tilanne kuulostaa jotenkin vähän eri asioita. Jotenkin metatasoiselta. Näin... Ei tiedosta kapitalistisen järjestelmän ongelmia. Jotain näistä on käytetty hyväksi ja sillä tavalla niin kuin sitten raiskattu tämä uhri. Tämä suostumus kansalaisaloite
pyrkii muuttamaan sen lainsäädännön sellaiseksi, että raiskausta määrittävä tekijä on se, että uhri ei ole antanut yhdyntään suostumustaan. Suostumusperusteinen lainsäädäntö on aika laajalti käytössä kaikkialla länsimaissa mun mielestä. On muutamia maita, joissa edelleen niin kuin tämä väkivallan uhka tai niin kuin, muulla tavalla niin kuin muun ulkopuolisen tilanteen hyväksikäyttö on mukana laissa edelleen. Tämä kansalaisaloite oli mielenkiintoinen sen takia, että tällä viikolla vain mun mielestä päivää ennen kuin tämän suostumusaloitteen käsittely alkoi eduskunnassa, korkein oikeus otti näihin samoihin asioihin kantaa ja kantaa siis tämänhetkisen lainsäädännön valossa. Eli kyse oli tästä tämmöisestä niin kuin rappukäytävä raiskaustapauksesta, jossa hyvin humalassa ollut nainen oli mennyt omaan rappukäytävänsä 4 aikaan aamulla. Detskut ei ole mulla tässä edessä, mutta suurin piirtein näin, että oli mennyt sinne rappukäytävään 4 aikaan aamulla. Hänellä ei ollut avaimia, hän oli hyvin humalassa. Hän oli siellä tavannut tämmöisen postinjakajan, joka oli tämmöinen käsittääkseni, siis olikin tämmöinen ulkomaalaistaustainen mies. Ja sitten ulkomaalaistaustainen mies oli auttanut tämän naisen omaan rappukäytäväänsä, sen jälkeen mennyt jakamaan postinsa ihan normaalisti. Ei kun se nainen pysy siellä rappukäytävässä. Tämä nainen ei lähtenyt jakamaan sitä postia. Ei. Vaan tämä mies jakoi sen postin ja sitten viimeisenä rappuna tuli tänne, minne oli aiemmin tämän naisen auttanut. Ja sen jälkeen he oli jutellut siinä jonkun aikaa englanniksi, tämä mies ja tämä nainen. Siinä oli tapahtunut muun muassa sellaista, että se nainen oli ottanut tämän miehen kännykän ja tämän miehen Facebook-sovelluksella lisännyt itsensä tämän miehen Facebook-kaveriksi. Sitten myös yhteystiedot oli vaihdettu, kirjattu siinä toisten kännyköihin ja sitten tämän jälkeen on tapahtunut yhdyntä, josta myöhemmin tämä nainen oli pitänyt sitä raiskauksena ja tämä mies oli kiistänyt raiskauksen ja sanonut, että itse asiassa yhdyntä tapahtui tämän naisen aloitteesta. Ja tämä on siis tämä keissi, jota alun perin käräjäoikeudessa arvioitiin. Käräjäoikeus päätyi siihen, että kyseessä ei ollut raiskaus. Sen jälkeen hovioikeus muutti tuomiota, piti tapahtunutta raiskauksena ja sen vuoksi nyt korkein oikeus otti tähän kantaa ja linjasi sillä tavalla, että tässä ei ollut kyse raiskauksesta, koska ei voida osoittaa, että uhri oli sillä tavalla avuttomassa tilassa, vaikka olikin humalassa, mutta et vaikka olet humalassa, niin se ei tarkoita sitä, että olet avuton. Mun mielestä jotenkin tämä kaikki yhdessä oli tosi mielenkiintoista. Sanotaan niin kuin tämmöisen nuorten, tai no en tiedä, kaikkien elämän kannalta. Mitä te olitte mieltä näistä ensinnäkin oikeuden ratkaisusta? No jotenkin aika, siis se ensinnäkin tulee mieleen se, että tämä osoittaa aika hyvin sen, että miten juridisesti hankalaa ja monimutkaista tämmöisiä asioita voi olla käydä läpi ja päätyä niissä johonkin järkevään lopputulokseen, miten hankalaa tämmöisiä asioita on selvittää. Mutta siis mun mielestä tietenkin lähtökohta pitää olla se, että jos ei pystytä osoittamaan, että joku on syyllistynyt rikokseen, niin sitten se ei ole syyllistynyt rikokseen. Syyttömyysolettama. Vahvasti olen sen kannalla. Entä Marko? No mä joskus vitsailin, että on mahtavaa sanoa näitä sama. Mä itse asiassa mun tuijan samaa mieltä. Ei mulla ole tosta sen syvällisempää sanottavaa. Mutta tämähän on poikkeuksellista, että korkein oikeus aika harvoin ottaa näitä keissejä, mutta kiinnostavaa, että ne on ottanut tämän. Ja ymmärtääkseni tämähän oli niin kuin ennakkopäätöstyyppinen ratkaisu, missä nyt määriteltiin myös sitä, mikä on niin kuin mikä on humalatilan vaikutus siihen ihmisen vastuuseen ja suostumuksen tasoon. Ja se teki siitä tosi mielenkiintoista. Kyllä, ja se on niin kuin, sehän on yksiselitteistä, että jos joku on sammunut humalassa ja hänet raiskataan, niin siinä ei kahta kysymystäkään, mutta missä se on sitten se raja, että mikä on tiedoton ja mikä ei, niin se onkin aika hankalaa. Joo, mutta se, että niin kuin tässä haettiin linja siihen, että niin kuin lujassakin humalassa
on olemassa asteeroja. On olemassa humalatiloja, jossa sä olet ihan aidosti oikeasti avuton ja sä et kykene esimerkiksi kontrolloimaan itseäsi. Ja sitten on humalatiloja, jossa sä olet niin kuin ehkä erilainen ihminen kuin olisit selvinpäin. Mä voin vahvistaa tämän todeksi. Kyllä, kuin myös. Ja myös niin kuin saatat suostua asioihin, joihin et selvinpäin suostuisi. Ja että jos näin on, niin silloin ei ole kyse siitä, että tila olisi niin kuin lain tarkoittamalla tavalla avuton, vaan että vahvassakin humalatilassa tavallaan niin kuin ihmisellä on vastuu omista teostaan. Mun mielestä tämä mielenkiintoisesti liittyy näihin Me Toon yhteydessä käytyihin keskusteluihin siitä, että koska, et mikä on niin kuin kenenkin velvollisuus huolehtia omasta itsestään, joka on laaja ja hankala ja moniulotteinen kysymys. Ja Me Too-keisseissä se on esiintynyt sillä tavalla, että okei, että jos joku, vaikka sun pomo tulee ja alkaa puristella sua. Ja sitten, koska se on sun pomo, niin se, että jos sä kieltäydyt, niin sulle voi olla niin kuin huonoja seuraamuksia. Tai voi olla, että tilanne on sun mielestä niin pelottava. Tai tilanteen selittyy jollain muulla tavalla, sitten vallankäyttöä ja hierarkia. Niin, esimerkiksi näin. Ja sitten, että se kysymys on, että näistä huolimatta, onko sulla velvollisuus sanoa, että ei, nyt lopeta tämä ikään mulle. Vai että onko velvollisuus tavallaan huomattavasti enemmän sen tekijän puolella niin kuin huomata etukäteen, että hei, tässä on nyt itse asiassa tilanne, jossa mulla on valta-asema tohon ja sen takia mä en saa niin kuin esimerkiksi yrittää puristella tätä ihmistä tai näin. Tarkoitan siis sillä, että jossain tilanteessa on varmasti ihmiset puristelu on kaikkien mielestä ihan fine ja niin kuin näin. Mutta Voin vahvistaa. Silloin kyse siitä, että mikä on tavallaan sen niin kuin uhriosapuolen velvollisuus huolehtia omasta hyvinvoinnistaan, mikä on tekijäosapuolen velvollisuus ottaa huomioon muiden hyvinvointi. Ja tässä niin kuin, sen takia myös mun mielestä tässä oli niin kuin vähän samasta teemasta kiinni kyse tässä oikeuden niin kuin linjauksesta. Ja mun mielestä linjaus oli sillä tavalla ihan merkittävä, että... Ja vähän tämän tyyppi, eikö tämä suostumus kansalaisaloite... kun pyrin juuri siihen, että se vähän niin kuin selkiyttäisi tätä asiaa. Moni tietysti sanoo, että se pikemminkin saattaa epäselkeyttää ja varmasti tämä kaikenlaisia asioita, omat hankaluutensa tähän mahdolliseen lakiin sitten liittyisi, mutta onneksi meillä lait valmistellaan sitten huolellisesti ja tällaiset ongelmakohdat varmasti taklataan. Mä lueskelin uudelleen sitä suostumuslakialoitetta, jota nyt siis eduskunta alkoi käsitellä. Ja varmaan se on niin kuin täysin kannatettava ja niin kuin on, siellä on paljon ajattelua, josta mä en edes niin kuin ymmärrä tai ole tietoinen. Mutta mun mielestä siellä oli semmoisia epäselvyyksiä siinä tekstissä, sen kansalaisaloitteen tekstissä, joka olisi nimenomaan tähän korkeimman oikeuden käsittelemään keissiin liittynyt. Siellä on esimerkiksi semmoinen termi, jota toistetaan koko ajan kuin pätevä suostumus. Ja sitten mä yritin päästä siihen, että jossain ilmeisesti siinä tekstimassassa siellä on niin kun, määritelmät sille, että mitä on pätevä suostumus. Mutta se niin kun musta tuntuu, että tämmöisessä vaikka tämä rappukäytävä keissi, niin onko kyse pätevästä se tavallaan sama kysymys on edelleen läsnä. Että jos sä oot aivan tuubassa siellä, sä teet asioita, mitä et normaalisti tekisi. Jos se mies siellä rappukäytävässä esimerkiksi, niin kun, en tiedä, yrittää silleen niin kun, sanoa sulle, että hei, no niin, okei, nyt niin kun, ruvetaan panemaan. Ja näin, niin kun, ja sä oot hirveästi tuubassa ja en tiedä, se tilanne voi olla sun mielestä ahistava. Niin onko silloin kyse pätevästä suostumuksesta, jos sä sanotkin, että okei. Koska näin on kuullut, että joskus naiset vaan haluaa, että se tilanne on ohi ja ne sanoo sen takia, okei. Että mikä on niin, pätevä suostumus? Varmaan silleen ihan se periaatteessa olisi ihan saa, periaatteessa ollaan ihan sama, että mikä se laki on, koska en se vaikuta siihen, että miten hankala tuollaista tilannetta on tulkita tai niin kuin jälkikäteen selvittää, että mitä siellä on oikeasti tapahtunut, mitä on sanottu, millä fiiliksillä ihmiset on sanonut muu kuin tavalla tai toisella jotenkin huolellinen oikeusprosessi. Ja siltikään ei välttämättä ikinä saada tarkalleen selville, että mitä on tapahtunut. Mutta mun mielestä on kiinnostavaa, että kun ne on selittänyt tätä
aloitetta silleen, että siinä vaihdetaan näkökulmaa, että kun nyt että aikaisempi raiskauslainsäädäntö on ehkä enemmän kohdistunut siihen, että sillä uhrilla on tavallaan todistusta jotenkin osoittaa, että mitä on ne, miten niin kuin se on tapahtunut, tietysti niin kuin pitääkin pystyä jotenkin todistamaan, jos jonkun oikeuteen haastaa, mutta sitten ne, heidän mielestään se on johtanut myös sellaiseen, että uhreja ruvetaan silleen, vähän niitä ruvetaan tivaamaan semmoista, että no mitä sulla oli päällä ja kuinka kännissä sä olit ja tämmöisiä, mitkä nyt ei välttämättä liity siihen tai mitenkään tee sitten tekoa hyväksyttävämmäksi, mutta nyt vähän kun muutetaan sitä näkökulmaa sen tekijään ja kysytään siltä, että no mistä sä tiesit, että se oli jotenkin messissä tässä, mikä on mun mielestä ihan mielenkiintoinen ajatus. Onko se niin päin, että sillä tekijällä on sitten todistustaakka, että tähän oli suostumus? Tuohon mä en osaa tarkalleen ottaen vastata. Mä luin tämmöistä pro gradu-työtä Turun yliopiston oikeustieteellisessä. Annika Perälä on tehnyt viime vuoden marraskuussa pro gradu-työ, jossa käsitellään tätä suostumusperusteisuutta raiskauksen määrittelyssä. Mun mielestä täällä mainittiin se, että Ruotsissa, missä tämä lainsäädäntö on tullut jo aiemmin voimaan, niin siellä on tullut tämmöinen, mä en nyt löydä sitä kohtaa, mutta muistaakseni siellä sanottiin niin, että se on johtanut siihen, että esimerkiksi uhrin just pukeutumista ja käytöstä ja muuta on ruvettu arvioimaan enemmän oikeudenkäynneissä kuin aiemmin. Eli että sillä saattaa olla niin kuin vastakohtainen vaikutus. Niin, varmaan tässä vaiheessa vielä aika vaikea ennustaa, että mitä kaikkea siitä voitaisiin seurata, mutta näitä varmaan niin kuin lain valmistelussa sitten arvioidaan. Mutta mielestäni se nyt on hyvä, että tästä asiasta ylipäätään, kun käydään tätä keskustelua ja harkitaan sen lain muuttamista, koska onhan toi se, että sitä arvioidaan sillä perusteella, että onko siinä ollut läsnä kuin väkivaltaa tai väkivallan uhka, niin varmaan aika moni ymmärtää, että se, kun ei kaikki raiskaukset ole mitään sellaisia puskaraiskauksia, että joku hyökkää kimppuun jonkun veitsen tai muun tai jonkun astalon kanssa ja sen pahoinpidellään. Mutta niin kuin, mä oon eri mieltä. Mä väitän, että on 50% väestöstä, jolle niin kun ajatus siitä, että raiskaus on jotain muuta kuin silleen, että joku vaan karkaa sun kimppuun silleen hyppäämällä, niin että se on ihan vieras. Että eihän niin kun siis miehillä on hyvin, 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 hyvin paljon hatarampi käsitys siitä, että minkälaisia raiskaukset voi olla. Paitsi tietenkin miehille, jotka on raiskannut, mutta niin kun mä en tunne semmoista yhtään. Mutta siis, että niin kun miesten ymmärrys näistä asioista on niin kun naisten ymmärrystä niin kun huomattavasti huonompi. Ja sen takia niin kun tavallaan on tosi hyvä, että nämä käydään niin kun isossa keskustelussa läpi. Ja että vähän niin kun jäisi päähän, että on olemassa näitä asteeroja. Siis on olemassa niin kun puskaraiskaus, on olemassa silleen, tiedätkö, joku tuttu vaan. Niin kun, tai en mä edes tiedä, miten ne voi mennä. Niin kun en osaa sanoa. Mitä sanoo Marko Junkkari? Sä oot vaipunut mykkyyteen. Mä oon vaipunut mykkyyteen. Mennäänkö eteenpäin? Okei, mennään eteenpäin. Mennään vaan. Nyt, kun on tullut tämmöiset ihanat kuulaat syyspäivät, ja pakenette niitä johonkin brittityyliseen pubiin parhaiden ystävienne kanssa, ja siellä vietätte hyvin, ei väärin, menettekin Central Perkiin, New Yorkiin, ottamaan kahvia, koska mä oon ruvennut katsoa frendejä, niin jotta, mä mennä kyllä risteilylle. Jotta siellä Irish Coffeeita tämmöisen niin kuin ihanan syysjuomana. Ja niin mistä te ajattelitte puhua, jotta viihdytätte ystäviä, kollegoita ja kaikkia muitakin? Saanko aloittaa? Saat. Mä oon 100 kertaa kertonut, että mä oon New Yorker-lehden kestotilaaja. The New Yorker, eikö se ole muuten New Yorker? Siis se tulee useamman kerran vuodessa, että tulee niillä sellaisia teemanumeroita, jotka on niin kuin, siellä on joku matkailu ja tyyli ja näin. Ja sitten aina kun sit tulee teemanumero, sitten ilmestyisi kerran viikossa, aina kun tulee teemanumero, niin mä oon sitten, voi helvetti, kun niissä ei ikinä mitään kiinnostavaa luettavaa. Viime viikolla tuli nyt muistaakseni tyylinumeroja. Mä jo katsoin sisällä, että täällä ei ole mitään. Mutta sitten niin kuin heitin sen jo pois, mutta sitten kumminkin rupesin lukemaan. Heitit pois New Yorker-lehden. Kyllä.
Häväistys. Joo, mutta sitten mä rupesin lukemaan sieltä juttua. Siellä oli, jutun nimi on The Book of Prince. Ja tämä on aivan mahtava tarina. Tämä kertoo, kirjoittaja on Dan Piepenbring, niminen kaveri, joka kirjoittaa siis itsestään. Vuonna 2016 Prince, tämä muusikko, supertähti, niin päätti, että hänestä pitää tehdä elämäkerta. Että hän tekee sen itse, mutta hän tarvii sinne jonkun kirjoittajan avukseen. Ja sitten hän ilmoitti kustantajalle, että hänen mielestään kaikki tämmöiset kirjailijat on jotenkin ihan perseestä. Että hän haluaa sinne jonkun semmoisen nuoren ja tuoreen kirjoittajan. Ja sitten kustantaja oli, että voi ei. Ja sitten kustantaja sitten oli kaivannut listan tavallaan kirjoittajista, jotka ei julkaissut yhtään kirjaa, mutta on jotenkin, joihin ne voisivat jollain tavalla luottaa, kun niillä oli valtavat odotukset tästä kirjan myynnistä. Ja sitten sieltä löytyi semmoinen joukko sitten kirjoittajia, ja yksi näistä tyypeistä oli Dan Piepenbring, jonka nimi toimitettiin Princelle, että kelpaisiko tämä heppu. Jaha. Ja sitten hän tässä tarinassa kertoo tämä koko prosessia tapahtui vaan muutama kuukautta ennen kuin Prince kuoli. Jaha. Sitten kertoo, miten hänet lennätettiin sinne Minnesotaan, missä Prince asuu, ja joku sellainen Holiday Inn -hotelli, missä hänen piti olla, kunnes kutsu käy Princen luokse, ja sitten puhelin soi, että nyt, ja sitten autokuski haki hänet, ja sitten hän meni sinne Princen palatsiin, ja sitten ne jutteli, ja niin hän oli pitänyt etukäteen kirjoittaa semmoinen parilliuskan teksti siitä, että miksi hän on se oikea ihminen kirjoittamaan Princen elämäkerran, ja kuulostaa ihan Hesarin työhakemuksella. Kyllä, sitten hän oli mokannut, hän oli ruvennut siinä jotenkin ylistämään prinssiä niin kuin vähän överiksään, sanoi, että hän häpesi sitä tekstiä, mutta se meni prinssejä sitten täysillä läpi. Siinä oli pari kohtaa, josta prinssejä ei tykännyt. Ja sitten hän, niin kuin, huvittavaa tässä oli myös se, että hän ei niin kuin missään vaiheessa niin kuin palkattu siihen kirjoittamaan sitä elämäkertaa, mutta hänelle vaan sitten niin hän vaan niin kuin jäi siihen. Prince niin kuin valitsi hänet sanomatta, että tässä oot sinä. Ja sitten hän pari kuukautta hengaili sitten Princen kanssa ja sanoi, että hän on itse asiassa koko muukin se Princen henkilökunta, joka oli siellä hänen kartanossaan, niin ketään muutakaan ei ollut koskaan palkattu. Ne vaan niin kuin, ihmiset vaan niin kuin jäi sinne töihin. Ja sitten se kertoo tuossa tarinassa, miten hän jutteli Princen kanssa ja Prince vei häntä erilaisille. Hän oli Australiassa kiertueella sen kanssa. Ja siis niin kuin aivan huikea tarina. Ja sitten oikeastaan niin kuin siinä vaiheessa, kun ne mennäisi alkaa työprosessi, niin sitten Prince kuoli. Okei, okay, kuulostaa aivan mahtavaa. Princellä on tullut kuolemansa jälkeen semmoinen, tosi semmoinen jännä myyttinen maine. Kyllä. Osittain johtuen Chappellin Chappelle Showssa esiintyneestä Prince-hahmosta, joka oli aivan todella omituinen. Ja sitä kirjoittaja oli vielä, niin kuin hän tässä kuvaa, hän on nyt tässä on niin kuin tämmöisiä suoria keskusteluita Princen kanssa. Hän sanoi, että aina sitten, kun hän pääsi tilanteesta pois, hän kirjoitti sitten muistiin kaikki vuorosanat. Että hän väittää, että nämä on kova. Niin täytyy lukea. Sano vielä, kuka oli kirjoittanut ja mikä oli jutun nimi? Kirjoittaja on Dan Piepenbring, ja jutun nimi on The Book of Prince. Okei, mahtavaa. Mä puikkaan väliä Tuija Saalan viimeisenä, koska mä mainitsin jo mun suosittelujen, sen nimittäin Friendit, TV-sarja. Mä aloitin... Blää. Tarkoittaako toi, että sä unohit miettiä suositusta tähän lähetykseen? Eikö mä olin miettinyt ton jo, mutta se on, no jo. Joka tapauksessa mä aloin katsoa Friendit TV-sarjaa alusta uudelleen, ja kaikki on nähnyt kaikki Friendien jaksot silleen niin kuin X kertaa, koska ne tulee TV:stä näin. Mutta mä en ole alusta katsonut sitä sen alkuperäisen niin kuin kiekan jälkeen. Ja se on mahtava. Se on todella, todella hyvä. Se on niin kuin, se sarja sijoittuu niiden ihmisten elämässä semmoiseen niin kuin absoluuttiseen belle-epokkiin, semmoiseen niin kuin kauniiseen aikaan, milloin ihmisillä ei ole huolia. Siellä ei ole lapsia. Kellä ei ole lapsia, paitsi Rossilla, ja se näkyy silleen kerran neljässä jaksossa. Lapsi ei ole niin kuin minkäännäköistä huolenhäivää. Kaikki asuu lähellä toisiaan. Niillä on vaan aikaa hengailla keskenään. Kuka ei käy oikein töissä. Se niin kuin kaikki siinä sarjassa edustaa semmoista niin kuin huolettomuutta. Ja täältä niin kuin ruuhkavuosien jo, niin sisältä, kun katselee sitä elämää, mitä sarja edustaa, niin siitä tulee vaan niin mahtava olo. Niin semmoinen niin kuin hyvä fiilis. Omatkin huolet vaan silleen sulaa pois ja niin kuin, se täydellinen hetki elämässä, mitä Friendit edustaa, niin sen niin kuin pääsee silleen elämään niiden kautta. Ja se tekee psykologisesti ihan älyttömän hyvää. Friendit on Netflixissä ainakin vuoteen 2020. Sitten se lähtee pois, koska toi Warner
osti sen esitysoikeudet tulevalle HBO Max-palvelulleen, mutta Netflix osti sitten toisen vastaavan sarjan, eli Seinfeldin, joka on kautta aikojen paras sarja, mitä on tehty, paras komediasarja, mitä on tehty, ja se alkaa näkyä Netflixillä 2021. Eli Friendit ja Seinfeld, kaksi kovinta sarjaa evää. No niin, Tuija. Mä haluaisin suositella Antti Hurskaisen esikoisromaania 22, joka on juuri ilmestynyt Siltalan kustantamolta. Mä luin sen tuossa hetki sitten loppuun, niin mun mielestä se oli oikein hyvä. Mistä se kertoo? Siinä se on periaatteessa niin se on kuin monologi, jossa ollaan semmoinen syömishäiriöinen mies tilittää jollekin toiselle ihmiselle ajatuksiaan ja erilaisia pakkomielteisiä ajatuksia ruoasta ja syömisestä. Niinkä, ja kaikesta tällaisesta ja siinä monin tavoin mun mielestä aika mä en haluaisi käyttää sanaa raikas, kun se on jotenkin niin semmoinen kirjallisuusarvio klisee, mutta sellaisella tosi kivalla ja omaperäisellä tavalla myös niin kuin yhdistellään ne kaikkia tämän päivän ruokaan liittyviä ilmiöitä ja kulttuurisia merkityksiä. Suosittelen kirjaa. Millä tavalla se mies on syömishäiriön? Sillä normaali tavalla, että se vetää vaan pizzaa ja hampurilaisia. Ihan sellaisella niin kuin anorektisella tavalla. Okei, okay. Eli se on vakava kirja. Jossain vaiheessakin kirjaa sen meininki lipsahtaa semmoiseen aika rankkaan anorektiseen touhuun, mutta sitten siinä on kaikenlaisia erilaisia vaiheita. Siis siinä kuvataan sitä, miten se ei syö jotain hernettä. Siinä kuvataan sen, osa siitä kirjaa käsittelee, että sen sellaisia sairaaloisia päiverituoleja, että kuinka monta kertaa päivässä pitää käydä suihkussa ja kuinka paljon pitää juosta ja monelta voi syödä ja mitä, mutta se on vähän niin kuin semmoisen nykyaikaisen niin kuin itsekontrolli-aikakauden kuvaus. No vähän joo, mutta siinä on melkein hauskinta kaikki sellaiset huomiot siitä, että miten monin eri tavoin jotenkin twisted suhde meidän nykyajalla on ruokaa ja syömiseen, että semmoista. Mä haluaisin lukea ton. Sen takia mä haluaisin perustaa semmoisen piraatti-äänikirjaverkoston. Ei välttämättä kannata. Darknetissä. Ei välttämättä kannata katsoa julkisesti. Kaikkia niin kuin laatukirjoja. Joku, joka jaksaa, niin se niin kuin lukee sen ääneen meille muille, jotka tykätään kuunnella asioita. Ja sitten se niin kuin vapauttaa sen piraatti Darknet hyvän kirjallisuuden verkostoon. Siinä olisi idea. Saanko lähettää terveisiä? Saat lähettää terveisiä. Koska mä tässä lähetyksen aikana selailin Twitteriä. Mä näin, että Mika Maliranta soitti sulle. Mutta Mika Maliranta on nyt viitannut Malirannalla ja Matti Apusella, silloin kun ne molemmat oli siellä Etla Evassa, niin heillähän oli tämä podcast. Mikä se oli ihana. Mikä sen nimi oli? Se oli jopa Elinkeinoelämän valtuuskunnan podcast. Talouslänkkerit name droppailee. Apunen ja Maliranta. Niin. Apunen ja Maliranta, kyllä. Ja mehän oltiin ainakin mun mielestä siellä iTunesin, se oli joku näistä kategorioista, niin me oltiin niin kuin, Maliranna oli sen pakkomielteen omainen seuranta, että jos ne joskus harvoin pääsi listalla kuunnellumassa kuin me, niin sitten se aina riemuitsi somessa sitä niin kuin viikkokausia. Ja sitten koska koko tämä heidän podcastihan oli niin kuin tuhoon tuomittu hanke, niin sehän lopetti vuosi sitten. Mutta nyt Maliranta ja Apunen on perustamassa ilmeisesti työ- ja elinkeinoministeriön alaisuuteen uuden podcastin. Ihanaa. Ja nyt se Maliranta uhoaa tuolla, että uutisraportti saa arvoisensa kilpailijan. Sanotaanko näin, että uutisraportti saa taas arvoisensa kilpailijan, kun se kilpailu tekee hyvää. No, toivotaanko heille eikä ole tägännyt mua tuohon twiittiin. Toivotetaan heille, että siitä vaan yrittäkää. Malirannalle ja muille tiedoksi, että meidän iTunes-lukuissa näkyy siis kuudesosa meidän kuulijoista. Sekin vielä. Niin. Okei, hei, hyvä. Siinä kaikki tältä viikolta. Kiitos Marko Junkkari. Kiitos Tuomas. Kiitos Tuija Siltamäki. Kiitos, hei. Minun nimeni on Tuomas Peltomäki ja äänen ja leikkauksen ja kaiken muun hyvän meille tekee tällä viikolla Janne Elkki. Ja me kuullaan taas ensi viikolla. Kiitoksia.